Eli taka 9 lähtee 120 metriä, kori näkyy tuolla, missä pojat neppailee. Lähdetään painaa sim. Vittu hyvän näköinen. Kyllä. Ylös. Joo, tulee kyllä keskelle väylä. Tuo on hyvä, että se on keskellä. Väylä 11, 213 metriä. Keskellä on tommonen kiva OP-saari. Pyritään päästä siihen eteen ja siitä jatkaa korille. Sinne vaan ihan törkeetä. Sitten väylä 12, 95 metriä. Aika karmeen näköinen kuilu, mutta sinne pitäisi vaan heittää. Hei! Nyt ei luo. Mutta kunhan sä yrität tänne asti tulla. Ei, täällä ei niinku mitään. Älä osu! Totta kai. Tuttu toimiva tänään.
Ei. Nyt magic handi. Meneekö tähän nyt pilaamaan? Ihan jätkiä. Tinilla. Jeesusin. No on tosiaan helppoin. Että jopa mielenkiintoista täältä. Vai himos sanoi, ei mennä. Täällä 13,94 metriä ja siitä pitää se kartaa tonne vasemmalle. Ja ylös. Hemmetti. Väylä 14, 123 metriä. Aika tiukkaa on kyllä. 120 metrin suora heitto. Älä mene sinne.
Eli väylä 15, 102 metriä. Hyvä pitkä ansa, jos osais, niin olisi hyvä. Pidä. Jää siihen. Sä et tajus kattoo sitä. No tähän sitä. Tai täytyy ihan noin. No joo. Väylä 16, 100 metriä. Tässä on taas semmonen oikein pitkä ansa tarjolla. Tai sitten kämmentä jos riittää. Ensimmäinen pitkä putki. Äijä liekä. Lahkeet tulee. Plus 12. No niin, lahkeet tulee. Let's go. Väylä 17, 124 metriä. Tuonne aukosta sisään ja oikealle pitäisi päästä. Mitä mä teen? Pani siihen alle. Helpottas. Mites? Eli viimeinen väylä 18, 99 metriä. Vasemmalla OP:ta ja tuolla jossain näkyy kori. Sinne pitäis päästä ykkösen. Aika. Kato, mut tuli.
olisi tarvinnut laittaa kanssa. Tyhmä. No niin, oli tää kiinni se. Tuossa on meidän mediatähti. Iso kiitos Miljalle, jakso kuvaa tänään. No mut semmonen. Semmonen oli tota... Semmonen oli foori tänään. Ei mikään paras päivä, mutta ei mikään huonokaan. Tää on hyvä. Tykkää. Kannattaa tulla. Luokattoman huono. Delete kaikki skene. Tää ei tuu menemään. Kiitos. Moro.